Mä... Hyvä. Menee. Tää on itse asiassa parempi paikka. Tää on koulun vieressä. Sen takia, että kun nää on aivopesun uhreja nää nuoret ja lapset, niin Nyt saadaan koululaisille. Me voitaisiin laittaa tohon. Niin, mehän ollaan siis kolmosena. laitoinko mä väärää paikkaa viimeksi? Pitääks meidän käydä muuttaa se? Laitoinko mä väärää paikkaa? Joo, no ei se mitään, koska se on meidän vaaliliittokumppani, kansalaispuolue. Eli täällä menee tällä tavalla, että no niin, laitetaan kiinni. Eli mä... Laitetaan aika ylös se, että sit se näkyy varmasti se... Tää meni ihan presiis. Joo, varo. Se ei vielä tarpeeksi kiinni. Se lähtee irti helposti. Mä voin laittaa se nyt, ne kuvat samua. Siinä on 2 päällä. Ahaa, no se selittääkin. Ups. Minkä takia... Ahaa. Hetkinen, vähän oudosti toi jää pikkusen tosta niinku yli. Mutta onneksi tossa just näkee, että Suomen kansa ensin. Onks ne liian ylhäältä? Ei oo. Minkähän takia tää on tällainen? No se olisi pitänyt ottaa enemmän marginaalia. Täällä kadulla. Näin. Mä ajattelin, että tää olisi yksinkertaisesti. Miksi tehdä asiat vaikeaksi, kun ne voi tehdä yksinkertaisesti? Kyllä. Ja miksi mä olisin näitä raahannut sisään? Mä olen listeröinyt sisällä, kantanut takaisin autoon. Kyllä.
Ai. Kohta menee. Nyt menee tosta ja... Jep. Nyt se mennä tosta. Anna se. Noin. Hyvä. Jep. Hyvin meni taas. On siellä kiviä. Hyvä. Arvaa mitä mun housut repes 2 kertaa. Nyt. Joo. Tää on nää Onks se päällä? pukuhousut. Elikkä se olisi tää 3. Joo. Odotan vähän, saadaanko me se laitettua tää, kirjoittaako täällä jotakin ihme muuttaa ja sun muut? Kyllä se taitaa... Nyt katsotaan. No periaatteessa tuolta menee kyllä. Tosi tiukka kyllä tietyllä tavalla. Tai sitten... Pudottaa sieltä. Niin. Otetaanko koko ulos se ja laitetaan se uudelleen? Tehdäänkö niin? Pitäis sä tota niin Eikö se toinen puoli menee sotkuseksi? Miten niin? Ei se välttämättä tosta mene. No en mä sitä tiedä. Ei se mene huonoksi. Mä nostan sen ylös ja ota se toi. Nostatko sä ylös sen koko? Joo. Noniin. Oi. Tää ei kestä tuulta. No tossa penkillä. Niin. Tuossa on toi. Ai tossa. No joo, laita se tähän vaan vääntyy vastaan. Ei mikä Mikä Penkki sittenkin puhtaampi. No joo. Ei maahan. Ei kun laita se ylös. Näin. Nojaamaan. Laita se.
Ota. Mä tuun ottaa. Ah, fuck! No ei se mitään, kun se Ei menee... Joo. Se menee sit takaisin sinne. Toi jäi toi... No, Joo. No, antaa olla. se on kyllä niin alhaalla kuin voi olla. Niin. Mikä ihme mitat tässä oikein on? No. Toi on takapuoli. Antaa olla. Ei me sitä irti saada enää. Eikö sitä saa vedettyä? Hyvä se on. On se naurettavaa. Miten se voi olla? Se on nyt ihan No just näken- oikein. Ja silti sinne ei näy sitä yläosaa. Niin, mutta se, tiedätkö mitä se näkyy muissa paikoilla, kun tää pitkin tätä katua on näitä vaalitelineitä, mikä on tosi hyvä. Että täällä on, oi nyt sulla on liimaa takissa, Ah. koko tää hiha täynnä. Ei se Pitää mennä täytyy vessaan.